Kylläpä se oli ennen vanhaa maailma toisenlainen paikka silloin, kun minä olin nuori. Ei sitä ollut kehitysapua, eikä mitään semmosia. Eihän niistä semmosista puhuttu mitään, kun ei sitä koko sanaa ollut keksitty silloin vielä. Mutta lunta oli paljon. Sen minä muistan, että Torniossakin oli niin paljon lunta aina talvisi, että kun mäki tehtiin kelekkamäki ja sitä vesikelekalla laski ja koslaudettiin, niin kevyesti Helsinkiin asti ja takaisin. Joo. Minähän sain joululahjaksi silloin sähköisku, vaikkei sähköä ollut keksitty. Kyllä se oli se epeliä aikaa. Ja rauhoitu nyt. Niin, ei sitä ollut ennen näitä rollaattoreita ja näitä navigaattoreita ja eikä näitä latureita eikä MP3 eikä tätä mitään niitä nyt sitten olikaan. Niin, että lopalisaatio. Ei ollut lopalisaatiotakaan ennen vanha, että se oli minun elämän aikana. Se on vasta nyt tuettu pöpöttään koko lopalisaatiosta, ei semmoista ollut. Eikä allikaattoreita. Joo, ja kuulepa sinä siellä, kameramies, kuule siellä. Hei, äläpä karka, kun vanha sanoo. Ei sitä ollut, kuule, silloin minun nuoruudessa koskaan sitä aitsia. Jos semmoisen välttämättä halusi, niin itsehän se piti rakentaa puun kaarnasta ja kävyistä sahaamalla. Ei nyt ollut sahojakaan, mutta jyrsimällä ja sitten hiekkaa väliin. Semmoisen saa. Eikä niitä ollut ennen vanhaan nykyaikaakaan. Kyllähän se on nykyään vasta ruvettu puhumaan semmoista ajat. Ei sitä ollut, eihän minuakaan ollut.